sataraipäin sopa. Jep. Tää on hyvä, kun mennään tonne noin. Tuolla on aina tosi kiluutti. Muutenkin tuntuu, että on nyt aika paljon tosi kiluutti. Tossa. Tää on kyllä toisaalta vähän hankala. Kiitos. Täys krakki. Friendly precision airstrike inbound. Maa-alueella. Yksi downi. White. Friendly mortar strike inbound. Ne joutuu tulee meitä kohti. Voisin kohta mennä tonne. Mä syöksyn heti tonne yläkerroksiin, kun mä pystyn. Loppe itteen sen verran, että mä pystyn. Mä kestän tän. Hyvä. Tää on meidän peli heti. Tää on meidän peli, bro. Niin on. Yeah. Hell yeah. No nyt kyllä laitettiin ihan pitusti paskaa niskaa sinne. Niin. Mä luulin, että siihen tuli äsken pressi. Se oli vihun. Ei siinä mitään, se loppu. Mä laitoin seuraava. Ja oli UAV:ta ja kaikkea. Tää oli ehkä niinku tyylikkään kilkkämistä. Tää oli kyllä niinku... Siis... Selas vaan vittu Tinderiin. Mä menin sen viimeisen kaverin, mä vedin rympyt. 3-2. Oliko se mulle 3? Joo.